tää kuvausvalo on näin kuuma? Sit kun on vielä kesä, mä laitan vähän himmeemmälle. Heippa! Ja tää on Lukaksen ilmapallo ja halusin ottaa sen tähän alkuheilutukseen mukaan, koska se heiluttaa teille näin. Mutta nyt olisi vuorossa taas kuukauden suosikit perinteiseen tapaan. Ja nyt mennään elokuussa, joten ollaan heinäkuun suosikeissa. Mietin ekana, että olisi yhdistänyt heinäkuun ja elokuun, mutta kyllä tässä heinäkuussa tuli taas paljon uusia suosikkeja ja juttuja, niin tästä on hyvä tehdä teille video. Ja mulla on teille taas 2 alennuskoodia, mutta mennään katsoa mitä nämä on. Aloitetaan heinäkuun lempparista, eli kuulokkeet. Ja niin hyvä tuuri, koska ne mun vanhat meni rikki ja mä vielä kattelin netistä uusia valkoisia langattomia kuulokkeita. Sitten mulle laitetaan sähköpostia täältä Sudiolta, että haluanko tehdä yhteistyötä, niin todellakin haluan. Ja sain sieltä valita ihan mitkä tahansa kuulokkeet itselleni. Siellä on nappikuulokkeita ja tällaisia vähän isompia, mustia, valkoisia eri värejä. Ja sitten tässä tuli näitä, siellä on tällaisia vaihtojuttuja siis mukana. Mä sain 3 erilaiset. Perusvalkoinen, sitten tää marmorikuosi ja sitten oli vielä sellainen joku linnun sulka punertava. Ja tää on helppo vaihtaa. Tästä painettiin tälleen ja se kiepsahti ja lähti irti. Ja voi tilaa millaisia haluaa tähän ja vaihtaa tätä kuosia. Mutta siis aina kun mä muokkaan videoita, niin mulla on kuulokkeet korvilla ja en ilman kuulokkeita voi elää. Ja kun lähden juoksulenkille, niin mä voin lähteä juokseen tälle ihan täydelliset. Ja mulla on teille alennuskoodi. Katon sen täältä kännykästä, koska mä en muista sitä ulkoa. Eli Sudion alennuskoodi on teille Tinkerbella. Ja siltä saatte -15% alennuksen. Joten jos sua kiinnostaa uudet kuulokkeet tai haluat mennä kattoon heidän nettisivuun, niin mä laitan alennuskoodin ja linkin tonne alas. Tässä olisi seuraava suosikki, eli uudet korvikset Syster P nimisestä nettikaupasta. Mä sain nääkin yhteistyönä ja mä saan valita sieltä 2 tuotetta ja nää on niin nätit korvikset. Mä oon käyttänyt näitä jo paljon. Mä voisin vaihtaa nää vaikka nytten. Mulla on siis korvissa, onks mulla 16 yhteensä. Mut mä vaihan aina vaan näitä alimmaisia korviksi ja sitten noin muut on niinku aina. Ja mä nukun silleen, että mulla on aina kaikki korvikset korvissa. Mä näytän vähän lähempää näitä. Siellä roikkuu uusi korvis ja tuossa on Trakus. Tarkentaako hän? Tässä on toinen puoli. Täältä näyttää tää toinen puoli. Tää on Industrial. Ja sitten täällä on tää uusi. Ja sit jos mä otan kaikki nämä korvikset pois, niin tää näyttää aika kauhealta, kun täynnä reikii. Mut en mä koskaan ota niitä pois. Tämä ihana huivi, kaulaliina, on myös tuolta samalta nettisivulta. Ja mä oon ollut ennen huono käyttää mitään huiveja. Mut nytten vasta muutaman vuoden sisällä mä oon oppinut käyttää. Mut mä muistan, kun mä olin just jossain lukiossa tai yläasteella, niin mulla oli talvitakki ja sit oli kurkku aina paljaana. Mutta nyt mä aina käytän. Mun mielestä on tosi hieno. Tännekin mulla oli teille alennuskoodi ja se on Heli ja isot kirjaimet. Ja sillä saa 15% alennuksen kaikista tuotteista. Ja siellä nettisivulla on kaikki just korviksi, sormuksi, käsikoruja, kaulakoruja, huiveja. Sitten oli varmaan jotain meikkipusseja tai reppuja ja laukkuja. Tää on ihan varmasti mun heinäkuun suosikki. Mä ostin tän 1. päivä heinäkuuta. Ja moni teistä on kysynyt, että mistä tää on. Niin tää on sieltä Tuurin kyläkaupasta. Kävin siellä siis silloin 1. kerran. Siitä on video myös. Ja ostin tämän. Ainoa ostos, mitä ostin sieltä. Mutta on käyttänyt koko ajan tätä. Ihana. Mut vähän hassus kohdassa noi yksarviset, mutta tämä on silti ihana. Mä oikeesti oon ihan tulessa.
Mun on pakko ottaa tää pois. Ja te varmaan huomasittekin jo, että on peruukki. Ja mä sain tällaisesta nettisivusta kuin Eva Hair. Sieltä viestiä, että ne haluaa tehdä mukaan yhteistyötä. Ja sit mä katsoin, että mitä verukeja siellä on. Ja tämähän on melkein mun hiusten väri. Niin mä halusin ottaa ja huijaa teitä, että mä oon leikannut lyhyemmät hiukset ja etuhiukset. Mut silloin kun mä olin pikkutyttö, niin mulla oli oikeesti just tällaiset hiukset. Tähän asti ja etuhiukset. Kummat hiukset sopii paremmin mulle? Instasteilta jo kysyinkin. Sitten olisi vuorossa revityt farkut. Mä tykkään revityistä farkuista. Ja Instaan laitoinkin sen kuvan, kun mulla oli ne verkkosukkikset täällä sisällä, kun se on muotia, mutta ei ehkä sopinut mulle se tyyli. Mutta revityt varkut ihan pelkästään on mun mielestä tosi siistit. Ja nää on sieltä Shein nettikaupasta. Ja sieltä sain myös ihanan farkkutakin. Ja tää on tämmönen löysä, iso, rento. Tätä ajattelin käyttää sitten syksyllä ja vaikka tämän kaulaliinan kanssa. Mitäs tykkäätte tästä takista ja näistä housuista? Mutta tässä oli nyt nämä suosikit. Kerro taas, mikä näistä oli sun lemppari suosikki. Ja muista pistää peukut ylös ja tilaa kanava. Ja mä teen taas pian uuden videon. Joten siihen asti moi moi!